Meneekö se nyt siitä? Joo, menee ihan ok. Tähän meni ihan. Sehän meni ihan. Kyllä käännä vasemmassa. Täällä oli joku puidettu sitten oikein. Joo, tossa tuo. Sehän meni ihan tyhjää vaan. Tossahan on suditeltu joskus kesällä. Niin on joo. Kesälläkin. Tietysti tosta muuten pääsee kääntymään tuohon niin. Mä olin muistaakseni siinä, että kattaa ja suunnittelee tuohon koivuun kohti niin suoraan. Ja sit vasta yrittää kääntää, kun on pesu alas. Nyt oli muuten liukas. Vähän. Kokeillaan vetää taaksepäin. Joo. Kuinka liukasta tässä on taas yhdessä kertaa. No niin. Pari kertaa jotain. Nyt sillä kääntyykin. Aivan, mä nyt kääntyy rakkaan.